kehityssuunnitelman fokus oli nimenomaan siinä, että nyt vakavissaan luodaan kansainvälistä kompetenssia. Mutta sitten tämä talousjohtaja Taneli, jolla ei ole minkäänlaista perspektiiviä operatiiviseen toimintaan, töksäyttää. Oli miten oli, näillä leikkauksilla mennään. Isä, hei, arvaa mitä opettaja sanoi tänään koulussa. Odota, kun mä puhun Mukin kanssa. Siis ei minkäänlaista perspektiiviä operatiiviseen toimintaan. Sä et taaskaan kuunnellut yhtään. Isä, hei, arvaa mitä ope sanoi tänään koulussa. Odota nyt. Niin siis tämmöiset Tanelit, jotka on täysin kuuroja niille visioille, joita mäkin nyt tässä edustan.